Moi vain kaikki. Jälleen kerran. Elikkä siis mulla ei ole tullut todellakaan pitkään aikaa videota, koska mä oon joutunut poistamaan kaikki videot mun opettajan käskystä. Niin mä en ole pystynyt tekemään videoita. Se on ihan teidän vika. Juu. Tai no joidenkin vika. Joo. Sori, mulla tuli äsken puhelimeen viesti. Mä en ole nyt varma, missä mä olin, mutta siis mä aion nyt kertoa, että mulla tulee jossain vaiheessa What's on my phone video, koska uusi puhelin. Silti. Mä en ole nyt oikein varma, että mitä kaikkia videoita mulla on tulossa, mutta silti ainakin sen mä tiedän, että mulla tulee se What's on my phone video jossain vaiheessa. Mutta siis nyt aluksi mä haluan sanoa, miksi mä oon postannut kaikki videot. Ja sinä, jos katsot tätä, sinullakin on YouTube-kanava. Ja mä haluan nyt kertoa sulle. Sä et kerro enää mun kanavan sisällöstä muille, koska se ei ole kivaa. Mut silti. Niin, että joo, nyt siis se asia tulee. Eli siis yksi päivä yksi henkilö oli valittanut mulle koulussa siitä, kun mä olin tehnyt tekijän oikeusvideon. Vaikka se nimi siinä, esim. Vaikka nyt Pentti, niin se oli tullut valittaa mulle. Se Pentti oli tullut valittaa mulle muka siitä, vaikka sellaista ei edes ole meidän luokalla, eikä toisella luokalla. Mutta se oli tullut valittaa siitä, että se mun video on muka tekijänoikeus, että siinä olisi muka joku mun luokkalaisten nimiä. Siis mä tein siihen vaan silleen niinku, että ne ei oo niitten oikeita nimiä. Esim. Vaikka no en mä nyt tiedä. Vaikka Gakupo. Niin sellainen nimi. Ja sitten siihen perään Huhtala. Eli mun sukunimi. Niin sitten se oli tullut valittaa, että se on teidän luokkalainen nimi, että sä voit siitä silleen jotenkin tälle oli tullut valittaa. En mä muista, koska se on pitkä aika. Mut silti mä olin joutunut siitä kuitenkin puhutteluun, niin se ei ollut todellakaan kivaa. Muuten sä, jos sä katsot tätä, niin ihan vaan tiedoksi. Mä kävin valittaa sun kanavasta opettajalle. Mutta niin. Sitten kanssa sama henkilö. Niin se oli sanonut mulle, että mä en sais mainita nimiä. Mut miksi se sit mainitsee? Miksi? Mutta niin, en halua tehdä tästä videosta kuitenkaan hyvinkään pitkää, mutta tässä oli pientä selitystä, että miksi mulla on silleen tälleen, että mä en oo tehnyt pitkää aikaa videota. Nähdään ensi kerralla. Slajanaarasta. Ja hei muuten. Sitten kun mulla tulee 15 tilaajaa täyteen, mä teen 15 tilaajan spesiaali. Ja mä menen tosiaan sitten lauantaina myös Rovaniemelle, koska mä aion ostaa sieltä sellaisen pullipin. Se, joka ei tiedä mikä on pullip, niin mä laitan tonne siihen ihme laatikkoon, kun mulla on ainakin silleen, että siinä on sellainen pieni nuoli siinä. Esim. Vaikka, että jos tämän videon nimi on iPhone 5S, niin siinä sen vieressä pitäisi olla sellainen tällainen nuoli. Painakaa siitä, niin sieltä alhaalta löytyy tietoa. Niin sieltä on lisätietoa pullipista, mutta jos sä et löydä sitä, niin mä voin kertoa tässä videollakin nyt. Eli siis pullip ei ensinnäkään ole mikään lelu. Pullip on keräilyarvoinen nukke, joka maksaa vähintään 300–100 euroa. Ja koska nämä pullipit ovat sen verran herkkiä,
leikkiin, esim. 5-vuotiaan leikkiin, niin en suosittele kuitenkaan ostamaan 10-4-vuotiaalle ja siitä alaspäin, koska niin olen lukenut sen verran paljon tietoa Pullipista muilta. Ja nyt koska mä olen menossa Rovaniemelle, niin mä haluaisin tietää, että missä on se Pullip-kauppa, mistä mä voisin ostaa sen. Mut joo. Ei tässä muuta. Nähdään ehkä lauantaina uudestaan. Jos se onnistuu, niin nähdään ehkä uudestaan. Mutta moikka!